toiset jäi kotiin nukkumaan ja katsomaan Dania. Se oli hyvä. Se oli kyllä hyvä, mutta se loppui jo. Ei, mä oon sulle vanhain kodissa. Aja. Kappaleen kertoseen menee näin. Synnyimme voittamaan, ihan jokainen usko siihen vaan. Synnyimme voittamaan, ihan jokainen ei saa luovuttaa. Nyt osaatte sen ja sitten voitte laulaa mukana. Voittajat, voittajat! Thank you.
Kiitos, kiitos. Nyt on kyllä niin kova hike, että pitää olla suihku, mutta ihanaa kun olette täällä. Tosiaan niin rumpali Muovikassista saa levyin. Mut hei rumpali, mä tarvin nimmareita. Rumpali kirjoittaa meidän kaikkien nimmareita.